Tuo on aivan hullu tosi. Etelän pystymettässä Karvialla ollaan. Päivämäärijäänti jäi ja vuosi, joka on 29.30.2022. Väkeä on varmaan parisen sataa ja aamuksi on luvattu vähän vesisaretta ja nyt kerran katselemassa mitä täällä edessäpäin löytyy. Tellot on vaan saatu pystyyn täällä näihin. Vian komea keli ja aamusta pitäisi ruveta tulemaan vähän vettä. Ja tuo päin, missä näkyy tommonen pieni notski, siellä on meidän teltat. Ja täällä päin ei ole enää paljon, noin takaisinpäin, kun käveltäisiin, niin siellä on enemmän telttaväkeä.